heiluttiin, niin me ei reiluttiin. Jaa. Komeet kundit tässä etupenkissä. Niin, sitä just. Kyllä se huomasi heti. Hoidettiin, jos oli sairaina, ja he saivat levätä sitten niin kauan, kun taas oli voimia jatkaa matkaa. Mutta jos oltiin tultu tämmöiseen niin sanottuun vaihtopisteeseen, eli yksi kuririhan ei jaksanut millään Viipurista Tukholmaan matkustaa, niin silloin sitten oli pakko joko talon isänä, pojan tai rengin lähteä matkaa, mutta miehityksen piti olla aina se sama. Sitten meni tästä yli meren tuonne aivan sinne Ahvenanmaan eteläisimpään kärkeen Eckeröön.
ja sieltä jatkettiin matkaa sitten meren yli Grisselhamnin Ruotsin puolelle ja sieltä maitse vielä Tukholmaan. Et silloin ei taitanut rakkauskirjeet ihan joka viikko kulkee, mutta nyt me saadaan kuulkaa postia joka päivä. Mutta meillä ei ole koskaan sitä ihanuutta kuin kaupunkilaisilla. Onko se kello 2 tai 3 aamuyöstä, kun ensimmäisten luukun kopsahtelee,